Täällä on figuurikauppa. Täällä on ritareita ihan saatavissa. C'est génial. Viens voir, il y a le Leia Organa. Leia Organa, mais Star Wars. Kivoja figuureita, kato täällä kaikkea ETT. Organa, mais Star Wars. Il y a Chucky. Allez, viens voir Chucky. Millennium Falconin toi boksi on vähän kulahtanut. Allez Michel, on y va. On y va. Vähän on aurinko syönyt ton värityksen. Kuitenkin maksaa melkein 900 € tuo. Oi, katos! Katos, siellä on Tsuki. Kato, Tsuki olisi täällä. Tsuki on myytävänä. Katos, paljonko hintaa? 765 €. Mut Millennium Falcon on melkein 900 tässä. Mennäänkö kattoo mitä siellä on? Oi, kivoja roomalaisia sotilaita. Kympillä sais tästä. Tarkkoja figuureita muuta. Aika hieno figuuri. Perhana, pitäisikö ostaa? Joo. 10. Aika hieno. Vaikka nää on leluja, niin tossakin kato hieno figuuri. Kumpi sä haluat? Ois hieno tämä. Tämä. Tässä on gladiaattoreita. Tää on 45 €. Onko tämä gladiator? Ei, se on Rooman sotilas. Nää on gladiaattoreita nää. 55 €. Tää on hieno. Onko tämä mikä gladiatori taas? Ei sinä gladiaattoreita. Nää on Rooma. Ei tuolla gladiaattoreita tuolla. Tämä. Niin, no. Minä ostan Nää on Rooman tämän. sotilas tää. Tää on kyllä hieno tää. Minä ostan tämän, niin meillä en tämä. Nyt. No 20. Joo, ei. Haluatko tämä vai tuo? Se on kenraali, tai toi johtaja ja tää on sotilas. Kumpi on parempi? Haluatko sä? Kumpi se johtaja? Tämä on johtaja ja tämä on Johtaja. sotilas. Joo. Täällä on ritareita. Ai jaa. Oho. Niin. Nää ei ole kyllä niin hienoja nämä ritarit. Ei parempi tommosi kuin semmoisen sitä. Niin aina parempi kuitenkin kuin mitä noissa ählämikaupoissa. Oh. Ählämikaupoissa. Kato tommosia. Kiva toi. Mikä toi on? Onko tää temppeliherroja? Ei oo temppeliherroja. Onko se vähän isompi gladiatori meillä? Katos, mitäs tää? Sulle. 230. Tää on hyvä lelukauppa. Onko Filenasta jotain? Ja vittu tää. Miku? Mau Miku? Ai nyt mä löysin jotain mielenkiintoista. Mikä? Kuunnelmissa. Mitäs se on?
35 euroa kappale. Mä en ole ikinä nähnyt tämmössä. Arkajalat. Minun lapsuuden ajan elokuva. Arkajalat. Star Wars-figureita. Seppak Trooperi on täällä. Vähän kalliita. 30. No ota ne sotilaat siitä sitten. Joo. Sitten on se, mikä se on? Leekkoja tää. Jää Maradona. Tässä kato Maradona. Playmobileja tässä. Ritari Playmobileja. Ei täällä oo mitään. Otit sä sen upseerin vai sotilaan? Niin tää on, Siitä tykkää enemmän. niin tää on upseeri tää. Upsi. Katos toi sotilas. Se eri. Niin tää on sotilas, tavallinen upseeri. No se upseerihan se on hienompi onko? Tämä on. Niin joo. Hello. That's it. This too? Yes. You want the plastic bag? Yeah. Yes. Yes. Thank you. Don Rambo. Hyvä lelukauppa. Tosi hyvä. Collectors. On Bruce Lee, onko Chuck Norrisia niin? Bruce Leehän tappeli Chuck Norrisin kanssa Colosseumilla. Bruce Lee fighting with Chuck Norris. Chuck Norris in Colosseum. You remember? Bruce Lee. Very high. Ei se uppelilta ei oo mitään. Uppeli ei oo mitään noista laatuleffoista.